Ja meikä saa ainakin mediumia meleenkin saa vielä. Matchetin. Tulehän nyt boostita. Ainakin voin tulla. Mä tuut sä Antsu, vai? En mä halua, että on peikaut. No jos sä hyppäät. Minä hyppään sun päälle. Mä voin nostaa. Kato, sitten liikut ihan pikkusen, mä pompin sun päälle. Se, siinä on parempi chanssit. Ettei kaadu se peli. Missä se iso? Postissa. Kato ekana sitä ikkunasta. Kato ekana sitä ikkunasta. Näkyykö sitä jännää? Näkyy. Noni. Missä on siellä? Takahuoneessa. Sinä onko se yksin? Joo. Tai en nähnyt muita. Mä kyykkyy. Ei se auta. Noni. Liiku pikkusen. Vielä. Vielä. Nyt. Kuoli. Ai siellä oli larke. Nää mun kuulet. Ei oli. Ui. Jeps. Mä en jättänyt mitään. Saanko mä M16 paukka? Minä tarvitsen.